ja tervetuloa uuden videon pariin. Ai niin. Ja äänet huutaa. Sanonut, että vastaa tuntemattomiin numeroihin. Joo. No, nyt pitäis tuon toin ja noin. Tänne tarvii mattoja. Mutta voi olla, että tarvitsee selähtää. Käymään hakemaan puita. Eli tämä kohta nopeutetaan jälleen. Yhdestä asiasta. Se menee nyt NS-käsittelyyn. Niin. Siitä sitten. Mut siitä teidän lisää edempää näistä. Siinä mennään kaupunkia. Thank you.
Tehdä. Voi olla, että meidän pitää tehdä kivestä. Poikki. Tervetuloa takaisin. Thank you.
Mitä mieltä olette, että pitäisikö mulla ladata optifine tähän? Voi. Sinne. Haistakaa nyt paskaa. Komian näköinen.
Joo. Guys, tää video oli tässä. Laita tykkäys, jos pidit, ja kila kanava ilmoitukset päälle, ja näin. Nähdään ensi video, ja tää oli Minecraft 7. Se mä sosa.